alueella. Siinä olisi vetopaikka, hän tarjoilee kuitenkin paikan sinne vierelle ja hyvä laukaus tulee. Hyvä laukaus tulee Miro Heiskaselta tilanteessa ja sinnehän se pölähtää. Näin IFK siirtyy. Noilla pelaajilla IFK jatkaa kuin äsken. Partaselta Heiskaselle. Nyt on tilaa, Heiskanen laukoo. Meisen päälle Juhani Tyrväisen osalta nähtiin viime kaudella, eikä tämäkään kausi yhtään sen huonommin ole alkanut. Ikonen, nyt on loistava levitys ja peli on 1-0. Miro Heiskanen. Palauttaa Johanssonille. Nyt nähdään, hei. Lyöntilaukaus Johanssonille. Lämäri ja kova sellainenkin. Ei meni ilmassa asti maalille. Ihan hyvä yritys. Ja sitten puolestaan ajaa Nykop siihen uudelleen. Nykop yhä torjuu Hintz ja maali! Sinne se lopulta sujahtaa. Roope Hintz on maalin tekijä. IFK on toinen ylivoimamaali tässä ottelussa ja peli 3-1. Tässä meni nyt. Roope Hintz pelaa paikkaa Miro Heiskaselle ja Heiskanen räjäyttää. Tasoittaa ylivoimalla numerot 1-1. Superlupaus. 17-vuotias Miro Heiskanen ja numerot taas. Se joutuu kuitenkin John McFarlandin käsittelyyn. Sen jälkeen kiekko pelataan sinne maalin eteen. Heiskanen painaa kiekon sinne maalin eteen ja sen jälkeen on kaksikin paikkaa yrittää, mutta ei saa IFK. No nyt saa Joe Finley iskee tämän ottelun avausmaalin, kun siellä maali edessä on hirvittävä ruuhka. Ja vierasjoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Painia maalin edustalla, Leino laukoo suoraan kärkikarvaa ja körkköön. Sitten kääntö, Heiskanen ja kiekko ylähyllylle. IFK tulee peliin mukaan. 5-0-1 pelattu ottelun kolmatta erää, kun Miro Heiskanen palaa. Salmela pelaa viivaan, Heiskanen levittää, siitä lähtee myöskin laukaus. Rynnes tarjoo ja irtokiekkoon tulee Joonas Rask ja numerot tasan 3. Tämä Virtanen loppujen lopuksi viimeistelyä. Corey Elkins. Luttinen menee maalia kohti takamiehelle. Heiskanen laukoo. Kiekko pomppii. Siinä on maali! Mika Partanen rusikoi kavennuksen. Reboundista IFK